Hyvät katselijat, nyt meni noin 41 000 katsojaa rikki ja videoita alkaa olla kohta 1000. Eli 1000 videota minulla tuolla, eli tässä YouTube-sivulla. Olen aikaisemmin sanonut, että laitan 10 000 videota sinne ja sen aion tehdä. Siinä menee noin 1,5 vuotta. No miten sitten kävijämäärät on? Ne on Suomesta. Tietenkin suurin osa on Suomesta, joo. Mutta sitten jonkun verran näyttää olevan niissä paikoissa, missä suomalaiset käy turistimatkalla. Eli katsotaan ja räplätään tablettia ilmeisesti. Sivuni on tarkoitettukin etupäin suomalaisille ja mulla on hyvin vähän muunkielistä aineistoa johtuen siitä, että en minä osaa niitä kaikkia kieliä, kun pitäisi osata kunnolla. Että se rajoittaa sitä. Eli se rajoittaa katsojamääriä. Se on selvä asia. Mutta kyllä tässä kieliäkin on tullut vähän opeteltua, että semmoisen sanotaan nyt, että auttava turistikieli menee 4-5 kielellä. Sitten on muita kieliä, mitä jonkun verran osaan, mutta ei niin kuin jäävät alle 10. Mutta hyvä taito se olisi osata, niin siitä ei ole koskaan mitään haittaa siitä kielitaidosta. Ja mulla on sellainen oma oppimistaktiikka, että minä samanaikaisesti minä piiren niin sanottua kuplastua, kun kuuntelen kieltä ja se aktivoi niin kuin muistia ja kehittää sanavarastoa. Se on näin, että aikuisen oppimistapa on täysin erilainen kuin lasten. Lapset oppii sen niin kuin luonnosta ja ne oppii sen matkimalla. Mutta aikuisen täytyy se oikein sitä oppimalla oppia. Että aikuisen sanotaan nyt, kun jos lapsi on yli 13-vuotias, niin sen jälkeen tämä kielen opiskelu tulee vaikeammaksi. Siitä, että yksinkertaisesti siitä syystä, että lapsi imee kuin pesusieni, aivan niin kuin oman kielen oppii äidinkielensä. Ja siinä sitten tapahtuu tämmöinen muutos, että ei mennä kenään ulkoluvun mukaan, vaan se pitää sitten ihan toisella tavalla tämä. En mä osaa tiedä, miten kouluissa tätä nyt kieltä opetetaan, mutta aikuisten oppimistapa on kovin erilainen, koska se pitää liittyä siihen joihinkin tiettyihin asioihin se kieli, eikä
opetella mitään irrallisia sanoja ja irrallista kieltä, vaan se täytyy liittyä ihan todelliseen faktaan tai johonkin dokumenttiin, niin silloin se menee tuonne tänne jakeluun tai kaaliin, miten sanotaan, vaan sitä pääkoppaa. Ja laulu ja musiikki edesauttavat sitä oppimista, että silloin vaan joku soimaan, kun haluaa oppia kieltä, niin joku vekootin soimaan, mutta ei liian häiritsevästi. Mutta kyllähän se sitä siitä olen tutustunut kerran, kaksi kertaa olen ollut sukkastopedisellä englannin kielen kurssilla. Ja ne sanat, yli puolet niistä sanoista muistan vieläkin hyvin. Että sulla on aika tehokas tämmöinen sukkastopedinen kurssi. Tosin siinä ei sitä kieliopillista puolta niin käydä läpi, mutta tämmöinen kommunikaatiotaito, se tulee siellä aika nopeasti. Eipä muuta tällä kertaa.